Kuvaile itseäsi jääkiekkoilijana. Temperamenttinen. Millainen pelaaja olet pukukopissa? Hiljainen, mutta osaa myös olla äänessä. Kenellä on joukkueen hauskimmat jutut? Sailalle. Mitä ilman et voisi elää? Puhelinta. Jos saisit valita minkä tahansa taidon jääkiekon ulkopuolelta, niin mikä se olisi? Lentäminen. Jos et pelaisi jääkiekkoa, mitä tekisit? Ammattigolfari. Tärkein rutiinisi ennen peliä? Ei rutiineja. Mikä on ensimmäinen fiilis, kun ajattelet kotikisoja? Kunnia. Aamu vai ilta? Molemmat. Kahvi vai tee? Kahvi. Telkkari vai kirja? TV. Kumpi oli rankempi kokemus? Naisleijonin kesäleiri Nurmeksen metsissä vai Selviytyjät Suomi? Naisleijonit Nurmeksessa.